Iltaa. Pitkä puhallus, kiitos. Pitkä puhallus. Älä pelleile siihen pilliin, vaan puhalla. Joo. Astukaa ulos autosta. Sammuttakaa auto. Minä puhun huonosuomia, minä puhun huonosuomia. Minä puhun huonosuomia. Tulkaapas tänne taakse. Laittakaa se kamera siihen. Onko teillä teräaseita tai mitään? Minulla ei ole teräaseet. Minä en ymmärrä. Kädet taakse. Minulla on puhelin täällä. Minulla on puhelin täällä. Teitä epäillään törkeästä rattijuopumuksesta. Onko teillä ajokorttia? Minulla on ajokortti. Minulla on ajokortti täällä kyllä. Minun kamerani tippuu. Varovasti, minun kamera tippuu. Tässä minulla on ajokortti. Kenen auto? Se on minun ystävän auto. Minun ystävän auto on tämä. Hyvä auto. Tulkaapas tänne poliisiautoon. Sinne hyppää. Tässä sinne. Minä pitää kamera. Minä pitää kamera kädessä hetki, sopiko? Minä pitää kameraa.